Tiina sulle jäätelö. Äiti antaa sulle lusikan. Haluatko sä tuota... Äiti voi leikkaa sulle siihen mansikkaan. Ei näillä, kun näissä on siemeniä. Uudestaan. Niin, onks se hyvää? Joo. Niin äitkin on kiva mansikan kanssa. Äiti voi ottaa sun hiukset. Äiti, koetan joka paikassa. Hus, amppavi. Tuo on ihanaa syödä täällä, kun ei ole yhtään ytököitä. Mm. Mä avasin tuon meidän sivurakennuksen ikkunan ja mä ajattelin, että mä pidän sitä nyt vähän aikaa auki. Mutta ikkunan välissä on ihan hirveästi pienen, tai siis perosen siipiä. Niin mä ajattelin, että ne saa nyt tuulettua tästä pois. Sinne saa tulla vähän raitista ilmaa tuonne sivurakennukseen. Mun pitäisi siellä alkaa nyt vähän sitten lakaseen lattioita ja tyhjentää, mutta kun koko ajan niin hyvä sää, niin tekisi mieli vaan olla ulkona ja tekisi mieli tehdä yhtään tuolla sisällä, mutta pakko mun on varmaan ruveta pikkuhiljaa aloittaa ja tuolla siivoamista. Mehän siis tyhjennettiin silloin, kun meillä olisi jätelapa, niin tyhjennettiin tota, mutta siivousta ei vielä. Siellä on nyt jotain tuommoisia huonekaluikin. Siellä on yksi sänky ja Ari Denniksen äidin vanhaa ruokapöydän tuolia, mitkä ei ole jäämässä, ja Denniksen semmonen penkki, mä en tiedä mikä se on, painonnostopenkki, niin sen pitäisi ottaa sieltä pois vielä. Et sit pääsis kunnolla lakaseen lattiat ja tyhjentää tota. Mä ostin mulle uuden pyörän ja mulle ei oo ollut pyörää varmaan ainakaan 15 vuoteen. Tai että mä olisin ajanut, niin mulle ei vielä ole kypärää, koska siellä kaupassa ei ollut kypärää, mistä mä tän ostin. Mutta mä harjoittelen tässä meidän pihalla nurmikolla nyt. Vaan kypärää on aika pehmeä alusta, jos sit sattuu kaatumaan. Mutta tuntuu ihanalta ajaa niin pitkästä aikaa pyörällä. Me leikattiin, kun meillä oli paljon tuossa sireenissä kuolleita oksia. Yksi niistä oli kaatunut, kun oli vähän myrskyä, niin me saatiin pois ja sieltä tuli esiin vielä lisää kuolleita, vaikka näissä joissain näyttää olevan päässä vähän lehtiä ja kukkiakin, niin ne oli kyllä kuolleita. Ja sitten meillä oli tuossa männyssä ja katajassa ja noissa, niin peurat oli syönyt kaikki ne alaoksat, koska viime vuonna oli niin paljon lunta, niille ei ollut kauheasti syötävää, niin ne söi kaikki ne, niin meidän piti sahata niitä vähän pois, niin mä siivoon nyt näitä
Mun pitäis kyllä ehkä olla hanskat. Mulla on kesämehko päällä, vaikka mä teen puutarhaamia, mutta täällä on niin kuuma. Mä meinasin vielä, että mä käyn laittaa shortsit päälle. Mutta mä ajattelin, enemmän tää mekkosuojaa, kun nää oksat aina vähän raapii tonne jalkoihin. Niin mä ajattelin, enemmän se on toi mekko kuin suojaa, kun shortsit. Niin pitkiä housuja ei pysty laittamaan, koska tää on tosi kuuma. Ja nääkin, mä en tiedä mikä puu tää nyt oikeastaan on. Tämmönen joku, missä on pehmeät havut, niin nää ei oikeastaan edes pahasti raavi. Kädet vaan vähän menee pihkaan, mutta se ei haittaa mitään.